No niin, hyvää huomenta, hyvät kansanterveyden ystävät. Tervetuloa THL:ään. Kansanterveyspäivät ovat Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen vuosittain järjestämä kansanterveyden ja terveyden edistämisen ajankohtaispäivä. Se on suunnattu terveydenhuollon ammattilaisille, kuntien sosiaali- ja terveydenhuollon toimijoille ja muille terveyden edistämisen parissa työskenteleville. Kansanterveyspäivillä pyritään jakamaan tietoa, joka on konkreettisesti hyödynnettävissä terveydenhuollon ja terveyden edistämisen työssä. Vuosittain päivien teemaksi valitaan jokin keskeinen väestön terveyden haaste. Tavoitteena on luoda katsaus aiheeseen liittyviin ajankohtaisiin asioihin, uuteen tutkimustietoon sekä linjauksiin ja suosituksiin. Tämän vuoden kattoteemana on aivojen terveys. Erityisesti tänään käsitellään uneen, masennukseen ja muistisairauksiin liittyviä asioita sekä niiden keskinäisiä yhteyksiä. Päivän asiantuntijapuheenvuorot luovat katsauksen keskeisiin teemoihin sekä ennaltaehkäisyn että hoidon näkökulmasta. Näiden kansanterveyspäivien teemat ovat myös aihealueita, joihin liittyy Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksessa tehtävä tutkimus- ja kehittämistyö. Hyvät kuulijat, viime aikoina on kertynyt uutta tietoa unen fysiologiasta ja univajeen vaikutuksista koko elimistöön ja näin ollen myös terveyteen. Unitutkimus on lisääntynyt niin kansainvälisesti kuin kansallisestikin, myös THL:ssä. Uusi tieto kertoo muun muassa, että univalverytmi, eli se, mihin kellonaikaan yöuni ajoittuu, on terveyden kannalta unen pituutta tärkeämpää. Suomessa on kiinnitetty huomiota koululaisten unihäiriöiden lisääntymiseen, joka on yhteydessä muun muassa heikentyneeseen koulusuoriutumiseen. Näiden häiriöiden taustalla voivat olla muuttuneet elintavat, kuten esimerkiksi illan valvomista venyttävä elektronisten laitteiden käyttö. THL:ssä on pitkät perinteet kansantautien genetiikan tutkimuksessa. Tällä hetkellä tutkitaan aktiivisesti erityisesti psykiatristen häiriöiden perintyvyyttä. Olemme olleet mukana kansainvälisessä läpimurtotutkimuksessa, jossa tunnistettiin useita skitsofrenian riskiä lisääviä geenivariaatioita. Terveys 2000 ja Terveys 2011 tutkimusten aineistoista on löydetty myös kaamosmasennuksen alttiusgeeni. Kaiken kaikkiaan mielenterveyden häiriöiden tutkimus on harvinaisen kiehtovassa vaiheessa, kuten pari viikkoa sitten ilmestynyt aikakauskirja Duodeckimin juhlanumero kuvasi. Diagnoosirajat ylittävät ja oirekokonaisuuksiin keskittyvät lähestymistavat ovat keskeisiä psykoosien kliinisessä ja etiologisessa tutkimuksessa. Eri kategorioihin luokitelluilla häiriöillä on runsaasti yhteisiä geneettisiä ja psykososiaalisia tekijöitä. Vaikka käsitykset erityisesti psykoosien syntymekanismeista ovat täsmentyneet viime vuosina, työsarkaa riittää vielä kylliksi. Erityisesti nykyisten hoitomuotojen vaikuttavuuden arviointi ja uusien hoitomuotojen kehittäminen säilyy psykoositutkimuksen suurena haasteena. Ikääntyvä väestö lisääntyy ja muistisairaudet sen mukana. THL:n koordinoima Finger-tutkimus on ensimmäisenä maailmassa osoittanut, että aivan samoin kuin sydän- ja verisuonisairauksia ja tyypin 2 diabeettista, myös kognition alenemista voidaan hidastaa terveillä elintavoilla. Finger-tutkimuksen jatkoseuranta on vielä kesken, ja lähivuosina saamme tietoa siitä, kantavatko positiiviset elintapamuutokset myös muistisairaustapausten ehkäisyyn. Kaikkiin mielenterveyden häiriöihin liittyy suurentunut ennenaikaisen kuolleisuuden riski, joka johtuu pääasiassa tautikuolemista. Olisikin suotavaa,
että mielenterveysongelmista kärsivien fyysisen terveydentilan kohentamiseen kiinnitettäisiin aiempaa enemmän huomiota. Aiemmasta poiketen kansanterveyspäivät järjestetään tänä vuonna THL:n omissa tiloissa, jotka on otettu käyttöön tämän vuoden helmikuussa. Tämä rakennus on suunniteltu muuntojoustavaksi, tehokkaaksi ja uusia työnteon tapoja tukevaksi. Tilojen suunnittelussa on huomioitu erityisesti yhteistyön lisääminen sisäisesti ja kumppaneiden kesken, esteettömyys sekä THL:n oma erityisosaaminen, kuten terveystori, kirkasvaloalueet, hyötyliikunta ja terveellinen ravitsemus. Tiedän, että kansanterveyspäivien järjestäminen näissä tiloissa rajoittaa osin mahdollisuuksia osallistua päivään paikan päällä, mutta koko päivän ohjelma on seurattavissa online-videoyhteydellä. Toivon, että näin kaikilla asiasta kiinnostuneilla on mahdollisuus päästä osalliseksi kansanterveyspäivien annista. Lämpimästi tervetuloa teille kaikille paikan päällä olijoille ja myös videoyhteyksien päästä seuraaville. Hyvää kansanterveyspäivää! Ja nyt pyydän varsinaisen avauspuheenvuoron esittäjää professori Jouko Lönnqvistiä, mielenterveyden grand old mania. Jopi, ole hyvä.